Videoklippi. Noniin, tulee video. Sakura ja lampaat. Mitä tapahtuu? Paimenkoira. No vai. No niin, nyt loppu. Sakura. Sakura, lopeta. Sakura! Sakura. Sakura! Ei. Ei saatana. No. Eihän se nyt hässis sitä. Eihän se edes. Sakura. Sakura, tänne. Tuu tänne näin, jätä rauhaa sen. Sakura. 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 Ollut eka, että sä pelkäät. Sakura. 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 No niin, itse sä haluisit. Sakura tänne.